Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on ehkä hyvä miettiä tätä Suomen puolustuskykyä ja sen kohtaamia haasteita. Me ollaan käsitelty tätä, että Suomella ei ole palkka eli käytännössä meillä ei ole rauhan aikana armeijaa. Meillä on varusmiehiä, joiden koulutustaso on sitä, että vasta koulutuksen sanotaan loppupuolella heitä voisi jonkinlaisiin tämmöisiin sotilastehtäviin haastavimpiin käyttää. Mutta voisiko joku kriisi tai sota just sattua niin, että, että tuota, esimerkiksi Venäjä odottaa, että Suomen varusmiehet ovat koulutettuja ja kun saavat merkin, että nyt ne on koulutettu, niin sitten aloitetaan. Todennäköisesti olisi luonnollisempaa, että aloitettaisiin siinä vaiheessa, kun meillä on ihan alokkaita, joita ei voi käyttää oikeastaan mihinkään sotilastehtäviin. Ja kysymys on siis siitä, että tämä reservin kokoaminen, vaikka mitä puhutaan, niin se vie oman aikansa. Ei se ole muuttunut mihinkään, että Puolustus-Suomen johtokin sanoi, ja nämä kenraalit, jotka, ja minäkin olen ollut mukana näitä harjoituksissa ja koulutustehtävissä sodan ajan prikaatin eh, tuota, kokoamisessa, niin kyllä se vie aikaa. Semmoinen kaksi kuukautta kokoaminen, kouluttaminen, harjoittaminen minimissä. Sitten kuudessa kuukaudessa voi sanoa, että eli puoli vuotta, niin silloin meillä on, sanotaanko jollain lailla merkittävä eri asevoimien, aselajien ja eh, yhteistyö mahdollista. Ja, ja joukot treenattu sillä tavalla niin kuin Siis taistelun ja sodan kautta meidän joukkoja ei ole treenattu, ei ole kenraaleita eikä oikein ketään. Eli käytännössä Suomi joutuu tilanteeseen, jossa se on 77 vuoteen sotinut, jos sota syttyy. Ja nyt koko tämä prosessi on enemmän kuin haavoittuvainen. Siis Venäjä varmasti tietää, jos nyt Venäjästä puhutaan, kaikki muutkin. Ei siinä nyt kovin suuri tuota, avaruusinsinööri tarvitse olla, että näkee, että joukkoja kokoontuu satelliittikuvista ja muista, että se on se liikekannelpanon kokoontumiskeskus aina. Ei se mitenkään suurta, suurta tuota pohtimista vaadi. Ja silloin se ongelma on siinä, että ovatko nämä oikeasti myöskin ne sodan ajan kokoontumispisteet. Ne yleensä tietysti luonnostaan pitäisi olla, koska silloin ihmiset tietää, mihin tulla eikä harhaile, koska sekin on tärkeää tietää, mihinkä pitää tulla. Jotenka tämmöinen joukkojen kokoaminen ja niihin kohdistunut yllätysisko troneella tai jollakin muulla, niin se on aika houkuttava ja koukuttava joten se tilanne on hyvin kriittinen. No sitten, jos me ajattelemme, että meillä on alle 200 panssarivaunua, ehkä jossain vaiheessa tilataan lisää, mutta kuitenkaan nämä panssarivaunutkaan eivät ole mitään maailman huippu panssarivaunuja, mutta kyllä niillä nyt jonkinlaista sotaa pystyy käymään. Mutta käytännössä puhutaan, että ne on panssarivaunun batalion, ja niitä ei kuulemma saisi erottaa, niin Pekka Toverikin on sanonut, että ne pitäisi olla yhtenäisenä joukkona. No mihinkäs ne sitten, Suomi on niin laaja alue, itärajakin on valtava, niin mihinkäs niitä marssitetaan sitten, missä ne sitten on ja kuinka kauan ne kestää. Nyt meillä on panssarivaunun pataljona siellä Parolannummella, missä Pekka Toverikin on ollut sitten komentajana. Te voitte kuvitella, että panssarivaunut, niitä voi siirtää. Entä nyt tietysti ne panssarivaunut marssi sinne, vaan niitä siirretään ajoneuvoilla, mutta kuitenkin sekin vie oman aikansa. Ne on äärettömän haavoittuvia, kun ne kulkee siellä. Ja, ja sitten meidän tykistö, se vaatii niiden kohdistamisen, kaluston ottaminen käyttöön, varmistetaan, että kaikki kalusto toimii todennäköisesti melkoinen osa ei toimi. Niin se on käytännössä ollut, kun siellä varastossa aina on. Ja aina joku ongelma, tiedätte itsekin, että kalustoa on vaikea varastoida kymmeniä vuosia niin, etteikö sinne tule ongelmia, ettei kaikki toimikaan. Mutta nyt jos te ajattelette, että meidän käytännössä tykistö siis joutuu liikkumaan niin, että niitä vetää tämmöiset kuljetusautot tai vaunut, siis kuitenkin, että ne ovat lähes tämmöisiä kuorma tasosia, joita niitä vedetään. Voitte kuvitella, miten haavoittuvia ne on. Katsokaa vaikka kuvia sieltä Ukrainan sodasta, niin troneet tuhoaa ihan näitä osastoja noin vaan. Siis se perusongelma varmaan on, että tämä trone, koko tämä tekninen kehitys, Tältä osin on mennyt niin nopeasti. Ja koko tämä Suomen nopea prosessi mennä NATOon. Ja pro nopea prosessi, jossa siis Venäjä avoimesti alkaa pitää meitä vihamielisenä. Ja sieltä on joka paikassa sanottu, ja kai se nyt on totta, että Suomi on niin kuin NATO ja Natossa, niin Venäjä pitää NATOa itselleen vihamielisenä. Olimme. Natossa tai Suomessa mitä mieltä tahansa. Se on kuitenkin tosiasia. Ja näin ollen niin nyt Suomi oli varustautunut tämmöiseen perinteiseen käyntiin, mihinkään ydinsotaanhan me ei tietysti, kun ei meillä ollut ydinaseitakaan, eikä meillä ollut mitään ydinase suojaakaan. Niin, ja paljolta otettiin vielä jonkinlailla toisen maailmansodankin ajatuksia, siitä sodankäynnistä ja seurattiin sitten huolestuneena sodankäynnin teknistä kehitystä. No sitten tuli tämä Ukrainan sota, jonka jälkeen mielipiteet Suomessa muuttui hyvin voimakkaasti, jopa niin, että vasemmistoliitosta vain pienempi osa enää vastusti Naton menoa. Eli tämä on aika iso muutos ja STPstä tän juuri kukaan vastustaa näistä kansanedustajista. Ja koko eduskunta 188 kahdesta tuki Naton liittymistä. Mutta kuinkahan moni edes tajus, mitä kaikkea se Naton liittyminen tarkoittaa. Ja se prosessi sitten, siinä meni tietty aika ja siinä oli töppäyksiä. Muun muassa tämä ulkoministeri Haavisto, jonka olisi pitänyt valmistella niitä asioita, niin tekee sopimuksen Turkin kanssa ilman, että siihen liitetään lisäpöytäkirjaa, jossa sovitaan, mitä se sopimus tarkoittaa. Se olisi helpottanut tätä neuvottelua, se ollut järkevä asia. Silloin olisi sovittu, mitä käytännössä se sopimus tarkoittaa, nyt siellä ilmaa. No, joka tapauksessa sitten siihen päädyttiin ja samoin sitten ruvettiin antamaan puolustusvoimille lisää rahaa mutta se unohtui, että siellä on jo tämä hävittäjähanke, joka tulee syömään valtavasti näitä puolustusvoimien määrärahoja. Ja näin ollen ne lisäykset, kun henkilöstön palkkaus muu, kulut kasvaa ja jos tosissaan ruvetaan aktiivisesti joukkoja kouluttaa, niin henkilökuntaa tarvitaan jopa lisää. Ja joka tapauksessa tulee pitkiä ylityötunteja, kaikkea sellaista kulut kasvaa. Ja näin ollen niin siihen hankintoihin jää suhteessa siis yhä pienempi rahamäärä. Ja kun kehitys on ollut huimaa ja Suomi on ollut ennen tätä kehitystä, niin satsanut kuitenkin niin vähän itse kalustohankintaan, että se ei missään tapauksessa ole ollut riittävää eli Suomi ei ole valmistautunut oikeasti mihinkään sotaan eikä oikein kriisiinkään, koska meidän valtiojohtokin sanoi, että meillä ei ole uhkaa Venäjästä. Se oli, sitä hoettiin joka paikassa, niin kai sen puolustusvoimakin sitten toimi valtion johdon osoittamalla tavalla. Ja nyt yhtäkkiä ollaan uudessa tilanteessa, jossa tämä kalustohankinta ja muu, niin sitä niin kuin aiotaan kasvattaa, mutta kun siellä tulee määrä määrärahat vastaan, että kuinka paljon puolustusvoimien voi yleensä satsata. Ja seurauksena on se, että meillä ei realistisesti ole mahdollista satsata sellaisia määriä kuin jos oikeasti jouduttaisiin sotaan tai vakavaan kriisiin, niin mitä sitä kalustoa tarvittaisiin, niin ohjuksia kuin kaikkea muutakin ammuksia, kalustoa, panssarivaunuja, totta kai olisi järkevämpää, että nämä telatykit tai sanotaan vedettävät tykit, niin niiden täydentämisessä olisi mahdollisimman paljon panssarivaunuja ja muita tällaista kalustoa. Mutta nyt siis tämä Trone-sota, joka siis Venäjän troneiskuista puhutaan, mutta hyvin vähän, ilmeisesti tarkoituksella, että ei anneta Venäjälle kuvaa, tai ihmisille kuvia, kuvaa, että Venäjä olisi jotenkin uhka tai tehokas siellä Ukrainassa, koska silloin tulee se pelko, että entäpäs se Venäjä pystyy muuallakin sotimaan kuvaan Ukrainassa. Meille kerrotaan ja näytetään videoita, monet teistä on katsonut, miten Ukrainan tronet voi mennä ihan pienestä reiästä vaunun sisälle ja tuhota sen panssarivaunun, vaikka se olisi kuinka hienosti suojattu noin muuten erilaisilta ohjuksilta ja muilta. Ja on nähtävissä siellä, jos katsotte videolla, niin Venäjän kaikkein kehittynein panssarivaunu, jota pidetään siis kuitenkin lännessäkin aika huippupanssarivaununa, niin kuinka Ukrainan tuota, tykistö yhdistettynä troneihin semmoisen tuhoaa ihan täydellisesti. Eli kysymys siitä, että pääseekö se meidän panssarivaunut, jos siis näitä troneja voi siis lennättää Venäjän armeija tai sitten Suomessa olevat desantit. Siis Luus nyt Venäjä niin tyhmää, jos se kokee Suomen vihollisekseen, niin kyllä se varmaan näillä kaksoiskansalaisilla millä tahansa ryhmillä on tuota, miehittänyt tai järjestänyt niin troneja, Niihin tärkeä lennätyslupa, mutta kukapa niitä osaa nyt sitten metsästää, että, että kenellä on yhteyksiä vaikka Venäjään tai jotain muuta. Ja joka tapauksessa niitä voi lähetellä sieltä rajan toiseltakin puolta, mutta ensimmäisessä vaiheessa ne iskut voisi tehdä ihan Suomesta. Ja nyt me ollaan nähty, että ne panssarivaunut tuhutaan, tykit tuhotaan näillä trone-iskuilla, itsemurha- tai vastaavilla troneilla ja niiden torjuminen on äärettömän vaikeaa. Eikä Suomella ole tätä kalustoa näiden troneen ja ilmantorjuntaan kuin hyvin vähän. Vähän aikaa sitten meillä ei ollut edes mitään kalustoa tiettyjen ohjusten torjuntaan. Ja nyt sitä on vähän, mutta pääasiassa vielä odotellaan kalustoa. Ja tilanne on se, että tähän on ihan katastrofaalinen tilanne. Siis jos nyt ajateltaisiin, että Venäjä jossain vaiheessa lähtisi tekemään iskuja samassa mittakaavassa kuin Ukrainassa näillä troneilla ja ehkä vielä kehittyneemmälläkin troneilla, koska sen yhteydet ei ole ainoastaan Iraniin, vaan kyllähän se Kiinakin on siellä tukena. Ja jos Venäjä, Kiina ei halua, että Venäjä tavallaan niin kuin joutuu alistetuksi. Ajatellaan nyt vaikkapa, että, että tuota, näitä drone-iskuja lähettäisiin tekemään Pohjois-Suomeen, ne vähät tukikohdat tuhottaisiin, puolustusasemat, sitten siellä on niitä NATO-joukkojen, Yhdysvaltain armeijan muutama varasto, ja kartallekin ne on merkitty, ettei, ettei tyhmempikin tajuaisi, missä ne on, ne on ollut lehdissäkin, missä ne, vaikka siihen ei ole tarkkaa, niin se riittää se tarkkuus. Kyllä ne satelliiteista ja muusta näkyy, että mihin ne suurin piirtein ne varastonsa on laittanut. eikä niillä ole ollut aikaa laittaa niitä kauheisiin betonipunkkereihin. Ja vaikka oliskin, niin ohjukset pystyy menemään. Niin. Eli käytännössä ne NATO-kalusto voidaan eliminoida. Ja sitten suomalaisia koneita on jonkun verran. Ja jos koko Pohjoismainen ilmavoimat lähtee nyt sitten, vaikka se 250 konetta, mutta se on vaan kuitenkin 250 konetta, ja niitäkin pystytään tuhoamaan. Mutta että siis meidän täytyisi niin kuin ymmärtää että tämä vaara, missä me nyt ollaan. Eli meidän ei kannata ainakaan uhota kauheasti eikä ärsyttää Venäjää turhan päiten, koska sellainen ajattelu, että me. Niin kuin uhotaan, että Venäjä on surkea ja mikä Venäjä on surkea, niin siitä ei oikeastaan meille mitään hyötyä. Se johtaa vain siihen, että suomalaiset vieraantuu siitä ajatuksesta, että meidän puolustusvoimia pitäisi kehittää, siihen pitää rahaa satsata. Ja menee vaan enemmän ja enemmän siihen, että ajatellaan, että kylläpä on hyvällä mallilla ja kehutaan, että Suomi on Euroopan puolustus ykkönen. Ja silloin tietysti unohdetaan se, että puhutaan nyt vain miesmäärästä ja sen takia, että meillä on ollut yleinen asevelvollisuus, niin meillä periaatteessa on näitä reserviläisiä, joita nyt sitten on alkanut aika hurjasti menemään siviilipalvelukseen. Mutta kuitenkin, niin tämä kokonaisuushan tässä on. Eli meillä on nyt sitten vähän koulutusta, troneen käyttöä ja tronejoukkoja ja näin poispäin. Mutta kun nämä troneet ei ole edes kalliita, niin varmaan olisi se, että meidän pitäisi niin oikeastaan koko Suomessa armeijassa kehittää ja keskittyä myöskin troneen sekä torjuntaan että tronien, tämmöisten torjuntatroneen ja vastaavien tuota, tekniikan kehittämiseen. Meillä on Nokia-insinöörejä, joista on osa ollut työttömänäkin. Ja joka tapauksessa meillä olisi tämmöistä teknistä osaamista, mutta se vaatii taloudellista investointia. Ja se vaatii ihmisiä, jotka osaa näitä troneja käyttää. Eli tämä trone kouluttajien tai käyttäjien kouluttaminen olisi varmaan aika tärkeää. Mutta se, että meidän pitäisi kohdata nyt se todellisuus, että tämä sydänkäynti ei ole sellaista, mihinkä Suomen armeija aikaisemmin varautui. Tämä koko Trone-homma on, sanotaanko, uusi ilmiö. Sitä pikkuhiljaa otetaan huomioon, mutta se tavallaan näiden Tronien ja vastaavien kautta voidaan siis hyvin halvalla tehdä sellaista tuhoa, että se on ennen näkemätöntä näitä troneja voi laittaa kymmeniä tuhansiakin, jos halutaan. Siis, siis kyllä tuota, Venäjä voi saada niitä Iranista ja muualta ja ne voi aloittaa semmoisen suuren iskun. Ja silloin ei Suomen ilmatorjunnasta mitään löytyy kapasiteettia valtavan määrän troneja torjuntaa. Ja jos niillä on tarkat paikat ja niitä ohjataan tarkasti, niin ne voi tehdä todella hurjaa tuhoa meidän varuskunnissa, meidän, ryhm, meidän joukkojen liikkeissä, koska niin se vaan on. Ja kun puhutaan, että meidän itärajalla on vaikea äh, täkin muuttaa ajan, siis me ollaan ajateltu, että koska siellä on vain muutama tie ja tuota niin, on, se ei ole panssaritaistelumaastoa, mäkin olen käynyt siellä, että se nyt ihan näin ole, että kyllä siellä panssarin taistelumaastoa on, olemassa, missä tankitkin voi mennä, mutta joka tapauksessa se ei ole kaikista helpointa sellaista. Ja jos sieltä yksittäisiä ihmisiä loikkii meidän rajavartioiden ohi, niin kyllä sieltä nyt sitten varmaan desantteja ja ammattisotilaitakin voi loikkia meidän armeijan ohi. Se on se raja niin valtavan suuri. Ja nämä, jotka on tulleet sitten sisälle, jos heillä on rakennuksia jo omistuksessa, venäläisessä omistuksessa, suoraan tai epäsuoraan, yhteistyöhenkilöitä, niin nopeasti kun he sitten asettuvat taloksia, siellä voi olla valmiiksi näitä troneja, ihan vaikka siviilitroneja hankittuna, tai monta muuta keinoa, tai sitten näillä desanteilla on mukana niitä troneja, tai näin poispäin. Mutta joka tapauksessa, niin niin tämä tällainen mahdollisuus, niin silloin Suomen nämä muu osa Suomeahan on pääosin selkeitä teitä, niihin voi iskeä panssarivaunujen kaikkiin ihan noin vaan. Ei ole. Ja, ja vielä nyt sitten toinen, että siellä Itä-Suomessa myöskin on näitä, sanotaanko pullonkauloja, mutta ne on myöskin meidän joukoille ja kuljetuksille pullonkauloja. Eli niihin, niihin, voidaan keskittää iskuja, jonka jälkeen Suomen joukot etenee. Siis voi tehdä toisinpäin. Voi Venäjä tuhota meidän keskeisiä siltoja ja tehdä meidän joukkojen etenemistä hyvin hidasta. Ja jos ei ole joukkoja, niin aika vaikea siinä on sitten taistella. Eli koko tämä homma on paljon nyt monimutkaisempi, mihin alunperin perin oltiin varauduttu. Ja jos te kuvittelette että, tai ajattelette, että Suomen upseerit, kadettiupseerit ja ää, tuota, ammattiupseerit, ää, niin he ovat kuitenkin ne, ainakin ne päättäjät, generaalit, ja verstiporras ovat on jo aika iäkkäitä ja heidän aikanaan ei mitään tämmöistä tuota, sodankäyntiä ollut, kunhan on käyneet kaikki koulut. Niihin nyt yksi-kaksi voisi äh, usko, ei ole että ne sopeutus tällaiseen. se vaatii sitten näitä nuorempia upseereita, jotka ovat niin kuin eri, eri ikäluokkaa, eri ikäkautta. Mutta kuitenkin tämäkin, tämä koko Trone-asia on varsinaisesti tullut nyt vasta tässä, sitä Ukrainan sodan kautta äh, merkittäväksi. Aikaisemmin Yhdysvallat on käyttänyt näitä troneja kyllä tehokkaastikin, mutta, mutta koko tämä tilanne on muuttunut. Ja sen takia meidän pitäisi olla hyvin varovainen, mitä, miten me toimimme ja koko yhteiskunta niin sopia pelisään, että mitä tässä nyt ollaan tekemässä. Halutaanko me tälle kansakunnalle minkälainen suoja ja mitä se maksaa? Mistä löytyy tekijät? Siis tämä on tämmöinen asia, jossa armeija, puolustusvoimat vaan valmistautuu omaan sotaansa, joka periaatteessa on aluepuolustusjärjestelmään perustuvaa sotaa. Nyt kun ollaan Natossa, niin yhtäkkiä pitäisi olla se raja, rajalla jo se sota. Sinne pitäisi saada ne joukot ja estää ne venäläisten joukkojen tulo Suomeen. Se on jo aika uusi asia. Silloin se vaatisi, että sinne ehkä olisi varuskuntia, Yksi, kaksi, jotain siirrettävä joukkoja harjoittelemaan, siis se, sehän muuttaa sen koko painopisteen. Ei ole järkevää, että meillä on porissa, poribrigaatia, kankaan päässä sitten sen ö, tavallaan toinen piste, ihan siis länsirajalla. Ja, ja näin poispäin. Että, et tuota, niin nämä painopisteet varmaan pitäisi siis silloin muuttaa, jotta tämmöinen uskottavuus saata sinne rajallekin. Mutta tämä kokonaisuus on sellainen, että miettikääpä siten. Katsokaa noita troneiskuja, miten tarkkoja ne on ja mitä hirveitä vaurioita ne aiheuttaa. Ja miettikää se, että kuinka paljon Suomella on ylipäänsä kalustoa. Siis laskekaa nuo puolustusmäärärahat, kun jos siitä otetaan ne niin menot pois, kun rakennusten korjaus ja muut kulut ja ylläpitokulut ja kaikki muut. Ja sitten otetaan huomioon, että me ollaan hankkimassa näitä tuota, suihkuhävittäjiä, F-35, niin siihen menevät määrärahat. Niin ei tässä nyt hirveästi ole kalustohankintoista. Koko ajan tehdään ja tietysti, mutta suhteet pitää ymmärtää. Ja toinen on hyvä, että nyt on niin kun, tietysti valmiuspäälliköt, täytyy tehdäkin niin, tai sotatalouspäälliköt tai näin, niin kenraalin täytyy jotenkin hoitaakseen hommaa ja ole, näyttääkseen pätevältä, niin täytyy hänen harjoitella esimerkiksi sodan ajan näitä käynnistysprosesseja, joilla ammuksia on ja näin poispäin. Mutta se harjoittelu on ihan eri asia, kuin oikeasti niitä käynnistetään eli sama henkeen, kun sanotaan, että vähän harjoitellaan, niin todetaan, että tämmöisten sodan ajan tehtaiden ja toiminnan perustamiseen voi mennä jopa useita vuosia ennen kuin se tuotanto on riittävä hyvä. Ja Suomella täytyisi olla omaa tuotantoa, ettei se vaan tuo jostain aseita koska, ja ammuksia, jos, entäpäs jos niitä ei saa. Vähän niin kuin Ukraina on ollut nyt hätää kärsimässä, kun ei se ole saanut niitä ammuksia nämä nyt vaan tällaiseksi mietinnäksi siitä todellisuudesta, mihinkä me nyt olemme tavallaan toivoisin heräämään, mutta ilmeisesti me nukutaan vielä. Mutta että kansa ei välttämättä ymmärrä sitä, että missä tilanteessa me nyt sitten ollaan. Ja se olisi tärkeää etsiä jotain ulostuloa, eli, eli tässä pitäisi tehdä oikein tarkka analyysi, mitä me sotilaallisesti yleensä pystymme panemaan peliin, mikä on Naton rooli, mitä Natosta voidaan odottaa oikeasti. Eli jos esimerkiksi Baltian maat joutuvat hyökkäyksen kohteeksi, niin mitä tänne sitten jää tänne Suomelle, Suomen auttamiseksi. Koska Venäjällähän on kyky kuitenkin useammankin rintaman sotaan todennäköisesti tulevaisuudessakin. Oli nyt niin tai näin, niin näitäkin asioita on hyvä miettiä samalla, kun mietimme ihan omaa turvallisuutta, niin myöskin meidän kansakuntamme turvallisuutta. Ja myöskin meidän politiikkoja vähän kannattaisi ottaa huomioon, minkälaisia lausuntoja he antavat näissä eri tilanteissa. mitä nöyristelyä ei tarvita, mutta ei myöskään uhoa eikä turhaa karhun ärsyttämistä. Sehän on niin, että karhulla on helppo huutaa, jos se on kaukana. Niin sen kun karjuu ja huutaa ja uhkaileekin vaikka karhua. Mutta sitten kun karhu tulee lähelle, niin sitten ollaan hätää kärsimässä, koska karhulla on karhuvoimat. Eli meidän pitäisi ajatella nyt todellakin meidän omaa tulevaisuutta kansakuntana. Ja se välttää semmoisia turhia ihmisuhreja myöskin. Ja tämä kehitys, että niin paljon ihmisiä menee nyt, sitä jatkuu tällä tavalla, ero, tuota, eroa reservistä niin, tuota, ja siirtyy siviilipalvelukseen, niin sillä alkaa olla sitten jo huolestuttavat vaikutukset koko meidän sodanajan armeijan kykyyn ja sen kokoonpanoihin. Tilatkaa kanava ja kommentoikaa ja pohditaan yhdessä ja peukuttaakin saa. Välillä vähän ikäviä asioita, mutta toisaalta täytyyhän sitä todellisuuttakin käsitellä. Ja parempi on katsoa, kuin katua on se vanha sanonta. Ja uhoaminen, se ei ole viisasta yleensä ollenkaan. Vähän semmoista tässä näissä meidän presidentin vaaleissa. Molemmat tuntuu olevan vähän semmoisia uho, uhoavia kaveria nämä toisen kierroksen kannattaisi pitää mölyt mahassansa. mutta se varmaan on se, että kumpikaan heistä ei varmaan ymmärrä sotilasasioista juuri mitään. Ei kovinkaan paljon, eikä ole seuranneet asioita. Ja kaiken huipuksi Stupi sanoi, että hän ei kriisitilanteessakaan antaisi ylipäällikkyyttä jollekin toiselle. Siis Stupi, korpraali, joka on ajat sitten yleensä tämän varusmiespalloksen suorittanut ja sen äh, tuota, Korpraali ei ole edes aliupseeri. Eli toisin sanoen, niin hänellä nyt ei varmaan ole mikään ylipäällikön hienoja taitoja. No haavisto sitten sanoikin, että sodan aikana hän voisi luovuttaa, no ja haavistolla varmaan hän on aikanaan kansanedustajana kaikki vuodet, mitä hän oli silloin aikaisemmin, niin oli lakkauttamassa Suomen puolustusvoimia, yleistä asevelvollisuutta ja kaikkia sellaista. Ja puolustusmeidän rahoja esitti, että 10 prosenttia joka vuosi vähennetään. Ajatelkaa, missä tilanteissa me nyt on. Haluatteko te tosiaan tämmöisen henkilön, joka on valmis tällä tavalla ollut aikanaan toimimaan, niin miten luotettava hän on tulevaisuudessakaan tämä Pekka Haavisto ylipäällikkönä tai äh, tuota, presidenttinä. Kiitos teille. Hei hei.